Niko Kapanen, hyvin erikoinen jääkiekon liigailta perjantaina Raumalla. 7-8 numerot HPK-voitto jatkoajalla. Muistuuko omalta pitkältä uralta mitään läheskään samanlaista mieleen? No ei kyllä tule ihan äkkiä mieleen. Aikamoinen peli on. Mitä siellä, minkälaisia tunteita siellä vaihtoaitiossa läpi käytiin, kun ensin hieno 3-1 johto, sen jälkeen kaveri tekee 6 seuraavaa maalia, mutta kuitenkin nousta voittoa. No joo, kyllä ne aika ääripäähän nyt meni. Ääripäästä ääripäähän, että niin kuin sanoit, että ihan hyvin aloitettiin eka erä ja pelattiin hyvin. Sitten en tiedä tietenkin monen asian summa, mutta tietenkin pitää peiliin katsoa se toka erä, että siinä epäonnistuttiin aika monella osa-alueella. No, tietenkin. Hieno nyt, että tultiin sieltä kaikkien vaiheiden jälkeen. Että totta kai nyt on ihan ok fiilis tällä hetkellä, että fiilis olisi voinut olla jotain ihan kaikkea muutakin. Mutta tietenkin tuossa kun käytiin läpi, että kyllähän tuossa nyt pitää kissa nostaa pöydälle sen tokan erän suhteen joka tapauksessa. Missä vaiheessa kolmannessa erässä rupesi tuntua siltä, että ehkä tämä kuitenkin vielä voisi tätä kääntyä? Siinä oli kuitenkin vain 7 minuuttia jäljellä, niin, kun se tuli 7-4. Ihan totta, että tietenkin kun siihen saatiin ne pari maalia. Että eihän se eka nyt oli semmoinen laihalohtu vielä niin sanotusti ja sitten se toka ja sitten tietenkin siihen tuli sitä ylivoimaa, niin se sitten antoi tietenkin uskoa. Että kyllähän siinä kaikki meni aika lailla putkeen, että tietenkin siinä oli pari paikkaa jo ennen sitäkin tasoittaa, kun ennen kuin se tuli, että siinä mielessä, mutta tämmöistä se on, mutta sitten taas, että ehkä se kertoo sitten tietenkin hyviä juttuja meidän pelaamisesta, mutta ehkä sitten vähän vastustajastakin, että siellä on ollut kaiken järjen mukaan aika vaikea alkukausi. Eli varmaan tämä peli on semmoinen, että kun unohtaa sen yhden pätkän, niin kannattaa ottaa mukaan ne 2 pistettä ja sitten korjata ne virheet sieltä pois. No se on ihan totta, että tietenkin sanotaan, että niinkä se 2 pistettä, mutta että se, että nyt vähän pureudutaan niihin, että mitä siinä tokassa erässä kävi, että se ehkä auttaa meitä tulevaisuudessa vielä enemmän. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos.